Se oli meidän rakas lapsemme. Ajateltiin, että jatketaan meidän korjataan edellinen jakso on 4. jakso, puhuttiin koko ajan 3, mutta ollaan jo niin pitkällä, melkein puolessa välissä. Mut joo, ajattelen laittaa Lunan pyykit pyörimään, että saadaan ne Sulanalle lisää vaatteita. Minä loppuu kesken. Niin. Ei Lunallekaan tulee hirveästi pyykkiä, mutta ne mahtuu tähän tavalliseen koriin. Täällä on Lunan sukkia. Luna huutelee, kerro! Mut joo. Niin. Tää on oikeesti ollut meidän kikka 1. Tämä pyykkipussi näille sukille. Varsinkin Lunan sukille. Mitä pitää tuonne, kun siellä on kaikki sukat. Sitten Lunan. Nyt pestään Lunan uusi vaatetti. Käännetään tää nurin päin. Vielä. Tju. Ja niin poispäin. Oota pieni hetki. Voi tietenkin. Ja minä laitankin. Sitten tämä koppiin. Minä hyvin puhun. Ja me joskus pestään vähän sekaisinkin vaatteita. Mutta nytten. Nokkaa kutisee ihan tavasti. Noin. Ja nyt mä kone kiinni. Hei, tänne tuli. Se on pyykkipulveri. Laittaako Luna äppänkaan sen tuonne kaappiin takaisin tuonne ylähyllylle. Noin. Pikattaa innyksi. Pistakeikka. Luna. Me laittaa hänä. Me laittaa Luna hänä päälle. Ei tää. Luna on vähän hassu tänä aamuna silloin, jota laittaa päivävaatteet päälle. Sillä on tämmönen lyhyt hänen body. Luna on tämmönen lyhythihainen body. Ja sitten sillä on tämmöset pilkkulliset housut. Ja niin poispäin. Hui, apua. Minä pelaan Simiä ja tuo päivittää Fortnitea tuolla pleikkarilla vielä. Minä pelaan Simiä. Ja tuo hiiri on erittäin hyvä, se toimii ihan oikeasti tosi hyvin. Tuo oikeasti päivittää todellakin hemmetin Fortnitea ja tämä sotku jatkuu kohta, kun ollaan herätty kunnolla. Vaimo, imuroi ja minä laitan nämä pyykit. Laitan pyykit, sitten mä ja niin poispäin. Niin, mä tein kokeilen uutta tapaa tehdä suklaamoussea, joka on siis tarkoitus mennä mun kääretorttuun, jonka mä hokasin tehdä mieluummin. Nyt minä sulatan täällä kermaa, puol desiavan kermaa, eikö vispikermaa. Ja sitten, no en nyt ihan varmaan tiedä, mutta tässä ihan 100 grammaa suklaata, mutta ainakin suurin osa suklaasta. Ja nyt mä sulatan tän ja sitten mä kohta vatkaan yleiskoneen lopun kerman. Ja sitten mä laitan tän sinne.
Ja tässä siis tulee kääretorttuun, siis se täyte. Minä teen kääretorttua minun synttäreille. Ja minä teen siitä tämmösen sinne tän täytteen. Erikoisen täytteen minun tietääkseni, mutta minä haluan kokeilla uutta. Minä en tiedä miksi, mutta minä vaan haluan kokeilla. Ja niin poispäin. Selvä, sinä jotakin nyt. Ei tuo. Tässä on tulossa sun Minä olen vielä yövaatteilla, mutta ei kai se haittaa. Niin. Ja tuolla on tämmönen, täällä on tämmönen pikkukaus meillä tämmönen altassa. Se on pieni verrattuna, mitä tää nyt on. Niin ja täällä on sitten tämmönen, me ollaan vähän tuttu pöytäpossa tällä. Tuolla me ollaan edelleenkin tuo päivitys ja tuolla on meidän lapsi. Siis tämä meidän ihan... Hello, taas tämä. Tältä meidän ihana prinsessa. Sano Mado. Hello. Näin. Tuolla on tuo yksi ihanus tuolla tekee ja niin oliko sitä nyt tämmöstä näin? No, nyt alkaa näyttämään. Kumma. Asai! Tuolla. Asai! Ja tämmönen pikkuinen sotku tässä, tämmönen ihan niin pieni. Täällä on tämmönen siis ei, mä siis näytän mun huone. Ei sitä näe kukaan näe. Täällä on tämmönen pöytä. Meillä tässä on pöytä on tuolla. No, se pitäisi antaa meille ei purta nää päivä. Yritän ainakin saada tämän suklaakossun tehtyä, mutta en tiedä onnistuuko tämä vielä. Kun teen sen siis uudella reseptillä, kun tätä kermaa ei saanut sekoittaa ihan vaahdoksi, vaan tämä piti jättää lönnöksi, mutta minä nyt en luota. Täältäpäs minkälaista tästä tuli. Tämmönen piti tulla sitten, mutta katsotaan minkälaista tässä nyt tulee. No niin se kipata tonne. Ehkä. En tiedä, kun käskettiin tehdä jotain. Mä nyt kokeilen, mutta ei se haittaa. Syödään itse, jos ei onnistu. Mutta... Se meillä on vähän tämmönen... Tarkoitus on siis tehdä kääretorttupohja vielä tässä. Niin. Ja laittaa se uuniin. Tässä on vähän ollut tämmönen, että meillä on tämmönen vähän pikkuinen... Meillä on vähän tämmönen pikkuinen... Leipomis- ja siivouskaaos. Mennään tämmönen... Noin. Täällä on tämmönen... Olen itsekin täällä. Samalla tavalla. Hei! Ja katsotaan minkälaista tässä tulee meidän. Näyttää niin hyvältä. Joo, tää on siis tähän, meillähän osaa puhua, että siis meillä jää aina mousse löyselle tämmöiseksi mömmöksi. Mutta se pitääkin olla jääkaapissa vähän aikaa. Katsotaan sitten minkälaista tulee. Puhi kerää tavaroita tonne matkuhuoneeseen, koska me tehdään se kokonaan pois, meillä on TVT tuolla niin päällä. Täällä on yksi osa kääretortusta, täällä on vähän sokeria, joka vahvistaa. Sekoitan siis vielä yleiskoilla vaahoksi. Se on tässä. Ja niin poispäin. Ja sitten jatketaan tämän kaaoksen tekemistä, kun meidän kädet on uunissa. Joo, nyt on mokkapala. On mokkapala. Siis kääretortun pohja on nyt uunissa. Ja nyt ruvetaan tekemään loppusilaus tälle kaaukselle. Niin, nyt näitä siis paremmin tämän panna, vaikka tää vähän päisein. Ja mä olin käymään nopeasti kaupassa, maitokaupassa ja meillä on yksi kaveri ja sen lapsi käymässä. Ja en sen tarkemmin kerran. Niin soitin just äsken vaimolleni ja sanoin, että siellä on niitä
pikkupizzoja ostettiin vähän extra paljon sen takia, että tämmöisen pieneksi hätävaraksi ja sitten niitä synttäreitä varten, koska mä jo tiedän, että niitä ei mene paljon, niin mä pyysin sen laittamaan niitä pikkupizzoja uuniin. Niin, että meidän voidaan niitä syödä tänään vähän ja sitä rataa. Ja näin, nyt minä menen kauppaan hakemaan maitoa ja jotain pientä. Nyt ollaan käyty kaupassa. Olen kävelemässä takas kotiamme ja ostin meille maitoa. 2 purkkia ja nakkeja ja mehua ja ostin myös itselleni noita riisikakkuja. Minä olen siis ainut meidän perheessä, joka juo niitä. Siis syö niitä. Anteeksi sanavarastani. Olen siis ainut, joka niitä syö. Nyt en voikaan. Voikaan valittaa, että ei olisi mitään vaimolle mieleistä syötävää, mutta kun se aina mulle ei hokee kaupassa, jos mä mennään ohi niitten riisikakkujen ohi, niin se aina mulle hokee sitä, että sä tykkäät noista, otan niitä, ja mä voin maksaa. Niin nyt mä ostin tää kerrankin 2 pakettia tuolta ja laitan ne tonne jemmaan, että niitä voi sitten aina silloin tällöin syödä, kun sellainen tekee mieli. Ja niin poispäin. Ja niinpä poispäin. Katsotaanpa, että niin ja nyt. Tuolta minä yleensä aina menin. Mä ainakin sun meinoissa pari päivää sitten. Heille ovella. Tuolla on meidän käytävän ovi. Ja nyt minä menen tuosta ovesta sisälle. Ja alan purkaa nostokset. Katsomme tässä elämää tällä hetkellä. Ja tuolla on meidän ihana prinsessamme tuolla. Hänkin katselee tällä hetkellä. Ja täällä on pöytä laitettu eri tavalla. Näin niin kuin näkyy. Ei ole paha siivo. Ja. Ainoa siivo, missä on jo makkuhuone. Meidän makkari on vähän sotkunen ja muutenkin. Ja sitten täällä tulee tämä minun ihana täällä. Onko ollut tänään rankka päivä? Kysytkin vielä. Tuntuu, että maa kaatuu päälle joka 10 sekuntia tässä, kun yrittää tehdä jotain. Väsyttää meidän yöunien takia, niin... Niin mä tiedän. Ei kyllä hirveästi oo tehnyt niinku mieli tehdä yhtään mitään. Niin kuin mä olen tänään pesty pyykkiä. Lunanpyykit ja sun lyhyet vaatteet, mutta muuten ehkä. Niin. Niin. Niinkö? Niinkö näkyy, niin tää on tämmöstä vähän tämä meidän elämä hektistä. Synttäreitten järjestelyä ja siivoamista ja vähän kaikkea muuta. Niin. Että on tämmöstä välillä tämä, niinkö tämä on vähän tämmöstä meidän elämä tämmöstä hektistä, niin täällä on sotku, niin vittin tämä makkara, koska se on sotkuna. Ei sitä vittin näyttää hirveästi, ei. Nyt on Annapuun päivä, niin me katsomme tässä vain Annapuun päivä. Sitä miten se jatkuu. Tämä on mahtava keino antaa luovuuden kukkia ja saada yksilöllisiä vaatteita. Hello! Me ollaan täällä tämmönen päivä, että kyllä on tullut musiikkia ja vähän siivousta. Se tuolla takana niin näkyy tuo. Mä oon jo vähän jo laittanut pöytää. Ja tehnyt dipit valmiiksi. Ja nyt pitäis vielä laittaa vähän vielä järjestellä tavaroita, mutta muuten kaikki okei. Ja Lunalla on muuten uuset vaatteet päällä. Siinä on tää puku päällä, joka me sai, ja sit siinä on musta raitasukat. Sen on mä moro. Ai! Minkälainen päivä tänään ollut? Kiva. Niinkö? Ja. Hyvä. Nyt
nyt Luna alkaa nukkumaan ja mekin aletaan nukkumaan, joten nähdään huomenna. Nyt on viimeisiä ei kun sanon, että viimeisiä silauksia vailla valmiit juhlat. Okei, tiskit tuolta, mutta muuten. Ja tuolla vaimonikin touhuaa. Ei, mä pullistelin eilenkin toissapäivänäkin. Ja Luna on saanut jo juhlavaatteensa päälle, kun kyllä piti vaihtaa päivävaatteet päälle. Tuolla näkyy mun juhlavaatteet. Ja nyt minä rupean laittaa keittiötä kuntoon. Ja sitä rataa. Että sillä lailla. Tässä. Enää tarvitse vaan ottaa vieraita. Apua. Hän on näin. Täällä on kaikki valmiina. Tässä on mitä räimikakku, se on sulamassa. Ja jääkaapissa on se innostiokakku. Kattokaa näitä kääretorttuja. Täällä on se suklaamuussi. Siellä se olisi muistettu, kun mä tein sen silloin pari päivää sitten. Niin niistä tuli erittäin hyviä. Ja niin pois. Fine. Hello taas. Nyt lähti vieraat. Yhdet lähti jo joskus 4 aikaa ja nyt viimeiset lähtivät. Joten nyt mä näytän mitä mä sain. Vaikka se onkin tosi kevyttä ja pientä tänne tällä kertaa. Mä sain tämmösen, mä avasin tän. On tosi kirpeitä karkkeja. Sitten mä sain yhden arvon. Tässä ei ollut ainakaan mun tietääkseni voittoa. Ja 2 lahjakorttia. Mä yleensä toivon sen takia näitä, koska... Hei, Nataliakin ilmestyi paikalle. Yleensä senkin takia vaan näitä, koska ei tarvitse sitten pyytää mitään vartavasti mitään lahjaa, vaan voisit itse ostaa mitä haluaa ja tarvii. Ja hintaa mä en sano näistä, mutta joo. Mä sain viioinakin tän näköisen kortin. Nyt mä sain sen mustankin. Mistä on tosi hieno. Tää mustakin on tosi hieno mun mielestä. Mut joo. Äiti iso tyttö. Äiti iso tyttö oot. Se on äiti. Hello. Sori, kun ne äsken ollut minulla tuolla ketjussa, niin mä söin herkkuja, ne oli aika hyviä. Sitten kun tuotakin itse hertoltu, niin minäkin söin sitä ja nämä lapsetkin söi tässä ohi mennä. Eikö se nytkin? Joo. Mä kysyn nyt ihan niinku
itse kokkina sinun mielipiteesi sitä kääretortusta? Se oli hyvä. Mä söin sitä 2 palasta. Joo. Eli kysyn sitä, Aika monta. tarkoitan sillä, että kysyn sillä, Niin. että eikö suklaamousse sovi myös kääretortun väliin? Sopii. Aa. Kannattaa kokeilla teinkin tätä kartoitusmousse reseptiä. Se on aika hyvä. Jos Ja- sitä haluaisi kakkuun väliin tai johonkin. Joo, se saattaa näyttää semmoiselta löllöltä, kun sen laittaa sinne kääretortun sisälle. Mutta kun se on ollut jääkaapissa, niin se moussekin menee semmoiseksi moussemaiseksi. Eikö se olekin hyvä? On. Hello. Hello. Olemme lähdössä. Maailmalle hetkeksi tosta arjen keskeltä. No mä kuvan sua koko ajan. Höpsö. Tuo minä kuvasin sua koko ajan senkin pupuseni. Mikä muru? Oliko tänään kiva päivä? Ainahan juhlat on kivoja, mutta kiva ne on myös olla loppukin. Niin, nyt lähdetäänkö me tuolla maailmalla puolella. Meillä on aika paljon porukkaa tänään ollut käymässä. Meillä kotona, vaikka tää on tuonne pieni, mutta sieltä talo. Kyllä. Korotani. Ai, tässä on mutalöntti, minä unohdan. Nyt meillä on pieni hetki. Niin. Mä vain nopeasti näytän, nyt mä vaihoin mekon. Mä jätin enää sukkahousta alle, mutta sit mä laitoin siis lenkaarit jalkaan. Ja nyt tuo yksi haluaa selittää jotain. Niin. Niin me oltiin just äsken hississä ja sitten hokkasit, että lähdetään käymään, kun ei jaksa sisällä olla, kun meillä on niin paljon porukkaa. Niin, ja tällainen hyvä ilma. Niin. Ei jaksa sisällä marrattaa ja muutenkin, kun me ollaan oltu siis herätty tänään tosi aikaisin aamulla. Ja mä nyt tänään, kun on vauhtikas, että ollaan tälleen nyt se siirtyy koko kämppä melkein hyvät kiille. Melkein. No melkein. Kerropa sä mitä sottimme tossa. Niin, se on totta. Niin. Vaikka niinku pari päivää sitten, kun... No, sanotaan 4 päivää. Ollaan oltu Joo, hei. Niin, ollaan. Niin mä jo hirveästi kieltämättä ressasin siitä, että saadaanko tuo kämppä hyvissä ajoin siistiksi ja kaikki valmiiksi. Mutta yllättävän hyvin se onnistui. Niin. Ja nyt olen onnellinen ja tyytyväinen lopputulokseen. Ja olen siitä onnellinen. Joten niin, jatketaan! Mut sä kuvataan sen. Ollaan ihan tunnella, koska oli se Hello! moro Nyt ollaan bussissa menossa käymään. keskustassa. Niin. Oikeastaan ehkä jäähän Näksilän marketeilla poissa. Käydään siellä ensin katsomassa Rismassa, mitä siellä näkyy, ja sitten mietitään, mitä tehdään. Niin. Tää ei tiedä mitä sitä. Tää kumminkin ennen puolta 8 takaisin, kun TTK alkaa, niin me halutaan nähdä sen, niin me yritetään päästä ennen sitä kotia. Joten jatketaan. Hello. Me ollaan käyty kaupassa. Sitten me otellaan bussia. Mikä Raksala ei pysäkille. Olemme siis Menossa kotia. kettiäpäin ja tänään on ollut sellainen vauhdikas päivä, että ei se tullut hyvä kyllä mitään. Meillä on niin paljon tekemistä ollut kotona. Eikä kimmuru. Voidaan taas tehdä ostosta esittelyvideo, kun päästään kotiin. Täällä tosi aikaa vielä mennään meille, kun tulee bussi. Varmaan pienen hetken pitää tässä niinku uutta, kun päästään bussiin. Niin. Nyt ollaan linja-autossa. Menossa kotiin. Siellä on kylmä. Ei kyllä enää tarkene pelkää vähän takkia. Ei kyllä todellakaan tarkene. Ilman todellakaan ilman takkia todellakaan
kaaputteita. Niin. Oho. Mitä? Mistäs nää? Mitä? Hölpötä. On niin nälkäkiukku. Niin sillä onkin. Meillä on ruokaa. Sopii pussi näitä. Sopii liikaa. Se tulee ihminen. Mistä tulee? Hississä on joku ihminen. Mistäs niin päättelit? No. Kuuntele vaikka. Niin. Kuvataan sopipussi. Sopii. Ai oli vai? Taas vähän tylsä. Mut se oli joku kanssa kävi äsken. Niin tämmöinen. Täältä tuli matka. Ostoksien lisäksi. Siis tuo näyttää täydeltä, mutta ei sillä ole kuvaa muutama asia. Hehehe. Pitää nähtävästi. Mä syötän sulle teille keskareita, herra jumala. Mä en nyt sen takia, koska mä oon nälkäkin. Mä en tässä nälkäkin joku. Ei se tuolla auki. No niin, ole hyvä. Nyt ollaan Hello! Nyt päästiin kotiin. Puhja on siis tossa. Hello! Tuolla istuu kattoo TTK:ta. Ostettiin siis vessapaperia. Talouspaperia piti sanoa. Joo. Sitten ostettiin Lunalle lisää vaippoja. Ja 10 kappaletta teippiä. Näissä on siis 5 kappaletta yhdessä paketissa. Ainakin on 8 tavallista teippiä. Sitten ostettiin meille kahvia. Sitten mä ostin sillä meidän siis tämmöset. tämä ja sitten semmonen minttu. Mulla sai se minttu olla tuolla käsiloukussa. Sitten mä ostin tämän uudestaan. Meillä hukkuu puutossa tämä jatsi. Niin ostin tän sillä yhdellä niistä lahjakorteista tänään. Ja nyt me ruvetaan syömään näitä supisämpylöitä ja katsomaan TTTK:ta. Ja sanooko lapset hyvää yötä kameralle? Ja me aletaan lopettaa tää video. Hei! Hei! Ruvetaan lopettaa vihdoin viimein tämä jakso tähän. Näemme taas jossain vaiheessa videoita.